hyvää viikon päästä. Ei niin viikossa. Onko tämä vähän onko se herkä? Ehkä se auttaa jo nämä kaikki mitä nyt on. Te olette tehnyt hirveän paljon. Mutta tuu katsomaan pikkukoiraa. Tuu, voiko sä oot jo iso poika? Vieläkö tulee lisää? Kato Nyt minäkin uskotte sen. Ennen Kalle ei ollut semmoinen. Tuukko sä kattoon koiraa? Tuu katsomaan jo. Eikä ne nyt valta, kun niillä on tämä kalanotto justiinsa. Katoppa Arne, sinäkin tuonne, kun tuolla kohta näkyy. Alkaa. Katoppa nyt. Pian ne alkaa ponttia. Joo, ainakin tuoksuu, kato ihan selvästi kalalle. Tuoppako tämmönen Marta, tämä koira tykkää lapsista. Arto kattoo. Arne, mennä kattoon, tuleeko kaloja. Tulkaa pojat katsomaan täällä. Joko sä oot mennyt töihin? Eli tässä ei vissiin ole.